Niin, tässä on paukkuliivit Seawolf merkkiset ja ne on ollut nyt 1,5 vuorokautta ulkona. Nämä on ollut yöllä yli 10 asteen pakkasessa ja nyt päivällä on 7 astetta pakkasta. Nyt on helmikuun 13. päivä. Ja kokeillaan, että toimiiko nämä tämmöisissä kylmissä olosuhteissa. Otetaan nämä nyt oikein päälle. Niin, katsotaan, että onko näistä kylmillä keleillä mihkään vai ei. Eihän näitä saa päälle. Pillikin toimii. No, tehdään testi ja katsotaan miten käy. Säilytäänkö hengissä. Jotain tapahtuu ainakin. Nyt on mennyt varmaan 10 sekuntia kohta. Kyllä nää niinku pulleeksi tuli. Eikä mennyt montaa sekuntia aikaa. Täytyy tietysti kiittää setää, nää on sedän liivit, että omia ei raskinut kokeilla. Täytyy nää kokeilla. Ja pulleeksi tuli. Ja tosiaan pakkasta on ihan kohtuullisesti täys talvi. Luonnollisesti.